Yrittäjyyskirjaston painopisteenä. Mitä se tarkoittaa? Kuinka se tehdään? Tehdään yhteistyötä. Kysytään asiakkailta. Yrittäjyysaineisto erilleen muusta kokoelmasta. Viihtyisä ja innovatiivinen ympäristö. Teemahyllyjä. Ajankohtaisia nostoja. Enemmän materiaalia yrityksen perustamisen alkuvaiheista. Ihan oikeita yrittäjyystarinoita. Tietoa Jamkin yrittäjyyspalveluista. E-kirjoja, parhaita yrittäjyyslinkkejä, uutisia, blogeja ja julkaisuja. Tutkimustietoa yrittäjyydestä helposti ja yhdestä paikasta. Niin ne sitten syntyivät ja kasvoivat yrittäjyystiedon keitaiksi. Uusia ideoita on meillä taulut täynnä. Yrittävä tie jatkuu.